Tampereen yliopistolle lataan opiskelijakorttien pattereita kyseisellä Dynasiped-järjestelmällä. PC-pohjainen, USB-liitäntä on tässä. Kortti sisään ja sähkö tulee joko verkkovirrasta tai Dynasiped Cycle pyörästä. Voisiko laita näyttää, kuinka tämä toimii? Joko lataus? Katsotaan nyt kuinka fiksuja ne humanistit siellä on. Anteeksi, ootteko opiskelijoita täällä? Joo. Ootte. Ootteko koska viimeksi opiskelijakortista kattonut akkujen latausta? Mistä? Opiskelijakortti laturiin. Jos haluat tarkastaa patterit, niin tässä se onnistuu. Ja yleensä ladataan siinä samalla noissa Juvenneksen lukioissa, mutta niissä on ollut nyt vähän ongelmia. Niin tämmönen laite sitten, että saadaan näitä katsottua ja ladattua samalla. Missä ne lataako silloin, jos siinä laittaa niitä aterioita vai niin normaalisti? Joo, siinä yleensä. Okei, mä en ole ikinä laittanut. Joo, mutta siis se käytetään, siis nuo obilukijat pystyy indisoimaan sen kanssa. Okei. Siis mitäs ihmettä? Siis tuossa? Joo. Ja tosiaan ei lueta sieltä mitään tietoja, katsotaan vaan se lataus ja jos se on vajaa, niin ladataan se siitä. Yes, we seem to have 17,000 of power. It's about 40 days. 17 pinnaa näyttäisi olevan jäljellä, suunnilleen 40 päivää. Joo, 17 pinnaa. Näyttäisi 17 pinnaa olevan jäljellä. Joo, siellä näyttäisi 40 päivää olevan jäljellä, niin me voidaan se ladata tästä. Okei. Okei. Noin. Noin. Okei. Se on nyt valmis. Yes, and the load is done. Okay, here you go. Thank you. Onks tää joku aprillin tilanne? Ei oo. Ootteko tuolta toisen yliopiston opiskelijoista ikinä kuullut mitään? TTYltä. Niin. Siellä on vähän sellainen tapa, että käydään jäynäämässä aina ihmisiä. No joo, mä nyt vähän hämmennyin tästä asiasta. Jäynäämässä, niin meillä on tosiaan kuvaaja tuolla. Ota siitä. Et ehkä, no voi vittu tehdä. No, katsotaan tuolta toi. Voidaan ladata se tässä samalla, jos haluat. Joo, no hyppää siihen satulaan, niin polkastaan. Saadaan vähän käyttää. 2 tuntia polenta. No ei se ei kauaa vielä. Poljet siitä vaan noin. Koska on niin pieni dynamo. Ajatuksena se, että tuodaan näitä tänne koululle enemmänkin ja sitten siihen voi ladata niin kuin omalla ajallaan. Jos siihen hyppäät satulaa ja vähän poljet, niin saadaan toi lataus käyntiin. Pikkusen kovempaa kuin poljet, niin saadaan se jännitetty ulos sieltä. 13 voltin minimijännite, millä me toimitaan. Niin. Se on vähän vastustusta sen enemmän tää. No, mutta me halutaan tehdä siitä miellyttävä käyttökokonainen. Meillähän on ajatuksena, että sitten voisi ladata jotain muitakin kortteja. Kännykän akku on hyvä esimerkki. Ja sitten ajatellaan, että bussikortti ja ajokortti voitaisiin ladata samalla. Meillähän on tarkoituksena, että laajennettaisiin systeemiä esimerkiksi bussikorttiin, ajokorttiin, ehkä pankkikorttiinkin, jos pankit tähän suostuu. Koitas niin kovaa kun pystyt, niin saadaan sieltä. Tää näyttää kyllä tää laturi ihan hyvää. Joo, kyllä se nyt nämä tulee. Noniin, se on valmis. Valmis toi noin, niin Niin se olisi 10 € sitten tehnyt. Tossa on toi takaisin. 10 €. Tosta jos täyttäisit. Semmoinen 10 € maksaisi tää lataus. Joo. Mulla ei ku pankkikortti. No me voidaan lukea se tossa samalla lukijalla. Samalla lukijalla saadaan se sitten maksu suoritettua. No toimi se homma siinä samalla. Joo. Jes, sitten Mä käyttäjä. sanon, se olisi oikeesti parempi, jos se on vähän jäykempi. Tai mahdollisesti jopa saisi säätää tietenkin. Joo, siis toi oli pikkasen liian löysä. Joo. Meille Tosta kuittia mukaan ja saat vielä tästä tämmösen diplomin, että oot osallistunut Teekkari Jäynään. Pitää antaa toi syöttöpiste kaverille. Okei. Mä hankin takaisin. Ootteko saanut yhtään miestä menee tähän?